Hei parallaa. Mitä kuuluu? Onko ajatuksia? Puhutaan pikkusen relativismista. Relativismi tulee relativity-sanasta, suhteellisuus, eli kyse on tavallaan moraalin suhteellisuudesta. Ja mä luulen, että suurin osa teistä on relativisteja. Mä veikkaisin niin. Ne, jotka ei ole uskonnollisia, uskoisin, että on relativisteja. Relativismi pitää sisällään monia erilaisia teorioita, ja niille yhteistä on se, että moraali on suhteellista. Moraalirealismia oli naturalismi, supernaturalismi, non-naturalismi, eli intuitio. Mutta nyt hypätään moraalirealismin ulkopuolelle, antirealismiin. Antirealistiset kannat on sellaisia, jotka rikkoo jotain moraalirealismin ehtoja. Moraali muuttuu riippuen missä päin maailmaa me ollaan ja koska. Mä luulen, että tämä on se, jossa moni on relativismin kanssa samaa mieltä. Ja se on relativismissa super iso vahvuus. Relativistit ajattelee siis, että moraali on jollain tavalla mielipidettä. Se, että onko joku oikein tai väärin, ei ole fakta. Siihen ei ole oikeita vastauksia, vaan siihen on eri ihmisillä erilaisia näkökulmia. Relativismin sellainen niin kuin yleinen muoto on kulttuurirelativismi. Ja se tarkoittaa sitä, että eri kulttuurit näkee moraalin eri perspektiiveistä. Eri kulttuurit, vaikka sanotaan Suomessa, ollaan totuttu pitämään tiettyjä asioita meidän kulttuurissa oikeana, tiettyjä asioita vääränä. Meidän kulttuurissa ollaan oltu pitkään tarkkoja siitä, että alaikäiset on vaikka seksuaalisesti koskemattomia. Me paheksutaan, me pidetään pahana vaikka täysikäisen ja alaikäisen seksuaalista suhdetta. Meidän kulttuurissa jostain syystä, esimerkiksi ringillä, ainakin minun aikaan, ei ollut mikään salaisuus se, että autotyypit, amikset, lukioikäiset nappas kyytiin niitä 4-15-vuotiaita tyttöjä. Ja se on vähän outoa. Mutta nämä on meidän kulttuurin tapoja. Haluttiin me tai ei, toi on monelle meistä jotenkin arkipäiväinen kokemus. Ja me ei pidetä sitä pahana. Muuten se olisi estetty. Sama näkökulma voidaan ottaa vaikka islamin uskosiin valtioihin, islamistisiin valtioihin. Hunnun pitäminen. Meillä länsimaissa pidetään pahana sitä, että naisille sanotaan, mitä saa pukea ja mitä ei. Meillä kaikki saa pukea pitkälti sitä, mitä tahtoo. Nimenomaan pitkälti. Nyt kun ei ole lähiopetusta, mä voin pukeutua ihan mihin mua huvittaa. kulttuurirelativismi toimii. Jos me hyväksytään, että me pidetään heidän toimintaa vääränä, he varmaan pitää meidän toimintaa vääränä. Ja kukaan ei tavallaan ole lopulta tässä oikeassa. Tässä ei ole mitään, minkä suhteen olla oikeassa. Tämä on suvaitsevaisuuteen kannustava näkökulma ja se on relativismissa parasta. Mutta toisaalta relativismi johtaa siihen, että meidän keskustelu pysähtyy kuin seinää. Relativismin äärimuoto on subjektivismi. Subjektivismissa kyse ei olekaan nyt siitä, että eri kulttuureilla on eri näkökulmat. Me ei arvioida kulttuurin tasolla, vaan me arvioidaan yksilön tasolla. Siinä vaiheessa, kun joku sanoo relativistisen näkökulman, miten siihen vastataan? No, toi on vaan sun näkökulma, sulla on sun mielipide ja mulla on mun mielipide. Mulla on mun mielipide ja se ei muuksi muutu. Niin. Mitä siihen sanoa? Ok. Jos me hyväksytään relativismi, niin me ei voida sanoa moraalisiin väitteisiin muuta kuin ok. Ja olla eri mieltä tai samaa mieltä. Niin. Relativismi on filosofiassa pikkasen kirosana. Juuri tästä syystä, että se pysäyttää keskustelun. Me ei voida tutkia tätä asiaa enempää. Mutta sanotaanko, tavallisen väestön keskuudessa relativismi on harvinaisen suosittua. Relativismi on suvaitsevaista. Se on hyväksyvää. Ja sen takia se on kaunista. Mutta onko todellisuus moraalin suhteen hyväksyvä? Halutaanko me hyväksyä mitkä vaan näkökulmat liittyen väkivaltaan, seksuaaliseen hyväksikäyttöön, omaisuuden varastamiseen? Ei. Joten relativismi on vähän sellainen, Miten se kakkuvertaus menee englanniksi? Have your cake and eat it too. Eli sä haluat pitää sun piiraka ja syödä sen silti. Kumpaakin ei voi valita. Sä et voi valita, että moraali on mielipide. Ja sitten valita, että no ei näiden asioiden suhteen. Se ei toimi. Tämä oli relativismi. On päästä käsiksi tähän etäkuvioon. Tässä kasvattaa parta. E Mä näytän oudolta parrassa. Kasvata sä No, pidä huolta itsestäs, Ää, rakastakaa toisianne ja ole ihmisiksi. Älä pukeudu teräsmieheksi kouluun.